No niin, morjens. Ollaanko täällä taas katsomassa laatufilmin filmejä? Oi. Semmonen ikävä juttu kävi tässä, että meidän piti katsella Atlantis Interceptors. Mutta sitten tää yksi laatufilmikerhon vakiojäsen, Antti, kävikin tämmönen covid-tapaus perheessä sitten, niin me katsotaan nyt jotain muuta. Ja mä tulin Antin tilalle. No niin, hyvä. Se on oikein hyvä. Mennään valitteen nyt filmi sitten. Mennään. Tulkaa tänne. Tuolla Catch the Matchilla oli hyvä idea, että yksi paska ja yksi hyvä. No niin, se on hyvä. Aukastaan sitten. No niin, otetaan sieltä. Iron Master. Oi. Tää on muuten hyvä. The Final Countdown. Eiks mulla ole VHS? Mä oon kyllä kattonut. Se ei ole VHS. Niin, eli eikö se ollut idea se, että yksi hyvä ja yksi paska? Niin. Oi, Atori. Atori olisi kyllä täällä, se on kyllä saatana vittu, hyvä. Vittu, se olisi kova. Tää oli selvästi se hyvä elokuva. Sitten tää oli eilolle, kun tästä puhuttiin. Tää oli sun. Joo, tää on kyllä. Se tuli eilen. Ja pikkujolla, ja joku Ari tottuva. Ari saattoi tuolla, Bläkkä. Ei oo ihan vielä. Uusio Pulsi Bläkkä. Siitä on vähän reilu puoli vuotta, mutta ei ihan vielä keritty katsomaan. Mitäs Kyborg on? Hyvä toi jälkeen, sitten kun Karo vaan tuntui, että kaikki muut ollut tuhmia, paitsi minne. Jui. Kaikki neljä. Albert Junior, ai että. Se on ollut hyvä viikki. Kiinnostaa. Katsoa. Onko se sitten niinku hyvä vai? Nyt on ilme. Joo, nyt siis on tosi erikoinen kansi, mutta hieno näköinen. Oi. Mulla on siinä Ulaf suora, siinä on Beyond Terror ja No Reason ja sitten niin, perhaa, niinpäs oikein. No siinä on aika... Jos niinku siis hyviä haluttiin, niin kyllä Ulaf sano Ulaf, kun haluat laatua. Mitäs me nyt katsotaan? Katsotaanko niin. Atoria enemmän vai? Käy kyllä mulle. Mulle sopii. Pitäisikö olla semmosia, mitä kukaan ei ole nähnyt? Jos lämpi ei kukaan nähnyt, niin se on aika kova. Kyllä, noin sitten. Hyvä, ne kaksi. No niin, Atori jää odottamaan vielä. Kyllä. Ensimmäisenä meillä oli tässä semmoinen filmi kuin Enemy Mine. Vuodelta 1985, ja sen on ohjannut Wolfgang Petersen, ja pääosissa näyttelee Dennis Quaid ja Louis Gossett Jr. No niin, mitäs tässä filmissä tapahtui sitten, jätkät? Mitä tässä tapahtuu? Eikö siinä ollut silleen juoni yksinkertaisuudessa, että ollaan niin kuin vuodessa mitä 2095 vai mitä se oli? Ja siinä käydään vähän niin kuin avaruussotaa. Mitäs ne oli nämä avat? Dragit. Dragee vastaan. Ja... Joo, maapallolla on tullut, niin kuin katsotaan niin kuin nyt tästä päivästä eteenpäin, niin alle 100 vuodessa on täydellinen rauha. Joo, kaikki maapallon asukkaat niin elää keskenään sulassa sovussa ja päättelee, että nyt lähdetään vaan leviämään universumia. Sitten ainut uhka on tämä Dragit justiinsa sitten. Niin siis Dennis Quaid on ihminen ja sitten Louis Gossett Jr. näyttelee Dragia. Ne ovat siis kaksi henkilöä, jotka ovat täällä autiolla planeetalla sitten. Sitten dogfight päätyy siihen, että molemmat tippuu niin kuin alas sinne. Ja sitten ne löytää vähän niin kuin yhteisen sävelen siellä yrittää selviytyä sitten siellä. Ja, niin, ja niistä tulee kavereita ja ne oppii toistensa kulttuurista ja kielestä kaikkea. Niin kuin, tämä on niin kuin periaatteessa se filmi pähkinänkuoressa. Ja tämähän on remake siitä John Boormanin, mä en muista miltä vuodelta se on, mutta se missä näyttelee Lee Marvin ja Toshiro Mifune, se 7 samuraita jätkä. Niin. Kahden miehen helvetti. Kahden miehen. Joo. Hell in the Pacific. Niin. Tätä on, no ei nyt ehkä ihan suora remake, mutta siis sama idea on tässä. Epävirallisestihan todella remake. Että selkeästi iso inspiraatio ollut. Ja tuo on kyllä kiva idea just sen sijaan, että on tämmöinen haatsirikkoutuminen sodan keskellä saarelle, niin pistetäänkin tämä planeetta justiinsa. Just näin. Saa mukava, simppeli skifi. Joo, ja siis mun mielestä niin kuin hyvä twisti. Ja siis mä oon nähnyt tämän tosi... Kiluna. Ja tää oli yksi mun suosikki avaruusfilmeistä, siis sillä tosi pienenä. Ja muistan varmaan useammankin kerran vuokrattiin se suomalainen kasetti sitten. Ja tää tuli katsottua, tää on tavallaan sellainen ihan symppisfilmi, siis semmonen sympaattinen ja hyvän mielen filmi. Siis kun ei keskity mihinkään taisteluihin vaan. Kyllä se on nykyfilmeissä aika harvinaista sillä lailla, että kauheasti sitä puhutaan, mutta nykyleffat on aika paljon semmosia just niinku äärimmäisyyksiä vietäviä. Kaikki
niin kuin kärjistetään kauheasti, ettei niin kuin just tämmöisen niin kuin ystävyyden ja tämmöisen niin kuin... No se sanoma tulee hyvin ne. Hyvin läpi siitä, että sitä ei tarvittu edes liikaa alleviivata edes omasta mielestä. Että joo, ja niin kuin... Quaidi veti sen mun mielestä ihan sika hyvin ton niin kuin oman roolinsa ja sitten myös Louis Gossett. Oli, Louis Gossett oli mun mielestä se isoin tämä. Jos ottaa huomioon, että se pitää tuommoista ihmeen elämänä ja röhinää, niin se oikeasti oli tehnyt ne itse. Mä otin selvää tuosta sen verran tuon leffan aikana, mitä katsoin, niin kyllä näähän on tehnyt itse nämä kaikki äänet ja kaikki tällaiset siihen. Että... Joo, se kaikki elehdintä ja äänimaailma, se piti tosi hyvin niin kuin, kasassa sen roolihahmo. Joo, ja maskeerokset oli ihan omassa kastissa. Kyllä, niin, herra jessas, siis nämä Chris Wallacein tehokset. Mm. Siellä oli justiinsa paljon näitä justiinsa ilmarakkotehosteita ja tuollaista ja erilaisia pintoja. Siinä oli paljon erilaista sittiä meneillään siinä maskissa. Mitäs piditte sitä maailmasta? No, siis piti just sanoa niin kuin lisätäkseni siihen, että niin kuin erikoistehostet oli tosi hyviä, mutta myöskin niin kuin nämä lavasteet. Tämähän oli kuvattu Lanzarotella, siis niin jossain näistä vulkaanisissa maisemissa, mutta myös niin kuin studioilla. Ja siis, niin kuin, studiossa, joo. Joo, Saksassa kuvattu studioilla, mutta niin kuin, siis se on onnistuneesti mun mielestä luotu tämmöinen vieras planeetta ja sitten kaikkea tämmöiset niin kuin eliöt sinne, niin kuin, mitä siellä semmoisen satana, mikä se sar lakki, mikä nousee sieltä ja kuopasta. Ja sitten ja on näitä... semmoinen kilpipossu tai kilpipossu. mitä ne sitten syö itsekin siinä. Maailman suunnittelulogiikka ja creature design oli tosi kiva. Ja sitten myöskin se näki Wolfgang Petersenin justi, että kun tulee näitä tosi lahoja, onton näköisiä puita, nämä näyttää hyvin paljon päättymätön tarina maailmalta. Että olisikohan siellä Münchenin studiolla ollut jotakin justi sen jämälavasta? Ja sitten mä otin sen verran just selvää, otin, että niinku päättymän tarinan takia hänet niinku otettiin, koska tämähän oli ollut hirveä kaos tämä koko produktio, joka oli alun perin niinku kuvattu niinku Islannissa ja siihen oli pistetty jo 17 miljoonaa ja siinä oli ollut niin vittu mennyt perseelle ja Petersen tullut tilalle ja ottaa huomioon, hän oikeasti teki todella hyvää jälkeä ja omasta mielestäni tosi pätevä elokuva. Ja tämän parissa kyllä viihtyy ja ihan varmasti tuun katsomaan tämän uudestaan. Jos tämä oli oikeasti hyvä leffa, tästä ei tullut sellainen fiilis, että tämä on niinku pelastettu elokuva. Tässä alusta lähtien suunniteltu juurikin tällaiseksi. Ja mulle tuli visuaalisesti tästä mieleen tosi paljon myös niinku, siis Blade Runner ja sitten niinku ihan... Siis toi sanoi nyt tää... Vanha Dune. Siis se filmi, missä Sean Connery on siellä, se Outland. Mun mielestä niin kuin Blade Runner ja Outlandit tuli tästä niin kuin mieleen. Ja en yhtään ihmettelisi, vaikka se on samoja tyyppejä ollut tekemässä kyllä tätä niin kuin maailmaa. En nyt katsonut tätä. Plus Indiana Jones siinä lopussa. Mun mielestä siinä oli se lopputaistelu, oli vähän samanlainen kuin se kaivostaistelu. Niin, joo. Joo, ja sitten tässä oli mulkut, oli kyllä mulkku. Joo. Se oli kyllä, että tässä oli pahiksi. Siitä kyllä niin kuin... Ja Rion James just. Kaikki hahmotkin olikin, varsinkin tämä pääpari, niin ne oli tosi tykättäviä. Ja just se, miten niiden kesken tätä kommunikointia ja kielenkäyttä. Vaikka sellaista kiroilua, niin se ei ollut semmoista kiroilun takia, se oli vaan tosi... rentoa ja sitten loppumätöissäkin justiinsa niin tulee vähän se justiinsa goreakin, niin se oli vaan siinä, että se ei ollut millään tavalla mässäilyä, se kaikki tuntui niin kuin hyvin niin kuin luontevalta ja loogiselta. Siis tämä on just helposti semmoinen filmi, mitä voisi kuvitella, että kun pienenä olisi nähnyt, niin tähän olisi rakastunut. Joo, olisi aivan. Ihan niin kuin, no. Tämä on vähän niin kuin Last Star. Mua vähän harmittaa. Mä näin tämän itse asiassa ensimmäistä kertaa muistaakseni, siis en muista onko nuorena nähnyt, mutta silloin kun Villellä oli se joku parhaat skifi-elokuvat joskus vuosi sitten. Niin sä mainittiin tän, niin mä pistin sen katsomislistalle. Oikein. Ja sit mä katsoin sen VHS:ltä, mutta nyt tietysti kun katsottiin Blu-ray, niin se oli kyllä niin kuin huomattavasti hienompi kokemus. Okay. Joo, kyllä täytyy sanoa, että tuo Euragan julkaisu on niin kuin ihan vielä. On kyllä, todella suosittelen. Hyvä kuva ja niin kuin, no ekstroja on kanssa niin kuin jonkun verran siinä. Ja... Ja sitä kun kattelin tuossa, niin siis mä rupesin miettimään, siis tämmöistä elokuvaa ei voisi enää Hollywoodissa tehdä. Niin kun, siis se niin kun on rakenteeltaan jotenkin viallinen niin sanotusti, että siis se on niin kun ensimmäinen tunti, ainakin tunti 10 minuuttia, on kohtalaisen seesteistä. Siis siinä, että siinä jutellaan, siinä rakennetaan tätä niin kun näiden parisuhdetta, siis sitä kaveruutta ja tällä. Ja sitten siinä kun kaikki niin kun tämä loppuu. Toiminta on niinku sijoitettu siihen loppuun, eikä sitä ei niinku edes vihjata, että tässä niinku muuttuu vielä, niinku, tulee toimintakohtauksia. Niinku, siis niinku, mä voin kuvitella, että tämähän on ison budjetin leffa,
silloin kun tää tuli, ja tää ilmeisesti floppasi kyllä kuitenkin. Joo, se teki vaan 12. Se on 40 miljoonaa oli ollut budjetti, ja se teki 12 takaisin. Joo, mutta niin kuin mä voin kuvitella, että siis niin kuin tyyppi, joka on katsonut vaikka Jedin paluu, mikä on tullut pari vuotta aikaisemmin, ja sitten katsoo tätä, että niin, tää on aika tylsä, ei tässä tapahdu mitään. Ja varmaan niin kuin studiollakin on oltu siltä, okei, vittu. Tämä, minkälainen elokuva, mistä tämä elokuva edes kertoo? Niin kuin, siis, sillä, tai, niin kuin, siis vähän niin kuin tämmöinen, että niin kuin, enää ei vaan tehtäisi tätä, että niin kuin, nyt se olisi niin tuotettu, että niin, okei, tätä tarinaa ei voi, tähän pitää lisätä toimintaa, tähän pitää lisätä toimintaa. Ja miksi tämä voi niin kuin, olla niin kuin vartti tämä? Niin kuin, kun ne, ja tämä tarvitaan rakkaustarina, sivutwisti. Joo. Mutta joo, hei mitään, siis mun mielestä on aina ollut hyvä filmi, olen nähnyt tämän monta kertaa ja kyllä tää oli upea kokemus tältä hienolta Blu-raylta, pitää varmaan itsekin hommata kyllä, meitsi antaisi tälle kyllä, niin kuin, kyllä mä annan tälle nostalgia syistä mukaan lukien ja siitä, että tää on yksinkertaisesti ihan hyvä filmi, niin annan 4 tähteä kyllä. Joo. Paljon sä annat tähtiä? Mä annan varmaan hyvin lähellä, eli, että se on 4-3.5, jotain sitä luokkaa justiinsa, että Mä katoin teininä katoin tämän ekan kerran ja silloin kun mä viimeksi katoin tämän, siitä loppupeleissä kovinkaan aikaa. Ja mä tykkään just siitä, että tämä on hyvin, hyvin hahmovetoinen elokuva ja sitten myöskin se, että näiden kahden hahmon välillä, tämä on myös lopuksi hyvin tunnerikas elokuva justiinsa. Ja just se, että meillä on tämmöinen mörkömaski ja tollaista, niin sieltä Louis Gossett Jr., niin hitto, että se vetää hyvän roolin justiinsa. Mm. Että se näkee justiinsa, että miten se laittaa niin tippalinssinsä veteelee siellä. Joo. Mä annan 4 tähteä helposti. Mulla on helppo antaa tälle sen takia 4 tähteä myöskin, että mä oon meinaan nähnyt tämän elokuvateattereissa. Otin vähän selvää myöskin taas tosta netin ihmeellistä maailmasta tästä elokuvasta, niin itse asiassa tämä on Neuvostoliitossa ollut yksi niitä ensimmäisiä niitä Hollywood-leffoja, mitä niin kuin päästettiin suoraan valkokankaalle ja siitä tuli Neukkulassa todella iso hitti. Ja en ihmettele, sen verran loistava elokuva on kyseessä ja 4 tähteä multa lentää aika helposti. Mä heitän varmaan 3.5 tähteä. Mä tykkään tästä leffasta. Tää on helppo. Jos tällainen vaikka vuoden välein kattois, niin ei tässä ole mitään mihin voisi kyllästyä. Sulla oli kotiläksynä tommonen paketti, jossa näkyy olevan 3 videovilmiä. Kyllä. Ja nyt perheen piltit sitten niin silmäkkiin hetkeksi aikaa meinaan. Tässä on kyllä kovaa matskua. Vice Academy 1-3. Ja se on niin kuin Ginger Lynn Allen ja Linnea Quigley. No mitä siinä filmissä tapahtuu? No siis tämä kertoo niin kuin semmosesta vähän niin kuin poliisiopisto, paitsi että niin kuin aika monen rip-off. Tulee mieleen Ninja-opisto myös, minkä on joskus kattonut. Ja sitten vielä Kyttäkoulun kahelit. Et jos haluatte pitää hyvän leffaputken, laatuleffaputken, niin tässä on hyviä tärppejä. Joo siis on niin kuin poliisikoulussa, siellä on niin kuin joku 15 tämmöistä niin kuin blondia. Isotissistä blondia, joka on niin kuin vähissä vaatteissa. Ja sitten siellä on jostain sitä yksi jätkä siinä luokalla. Ja sitten siinä on vetämässä niin kuin sitä koulutusta semmoinen ärsyttävä, vähän niin kuin vanha piikamainen nainen. Ja sitten joku äijä. Niin kuin, ja, se on sen, ja sitten poliisipäällikön tytär on myös täällä. Tämä oli muistaakseni tämä Linnea Quigley oli sen poliisipäällikön tytär. Ja sitten ne niin kuin harjoittelee välillä jotain poliisihommia ja niin kuin käy esten radalla ja sitten kastuu teepaita ja tämmöistä kaikkea niin kuin pikku tuhmaa. Ja sitten siinä on joku semmoinen rikollisjuoni myös niin kuin pyörii koko leffan ajan. Tässä siis ykkösluosasta nyt puhutaan. Ja sitten lopussa ne sitten saa sen kiinni veroistot ja bla bla. Tämä jakso, tämä ykkösosa, niin kuin, se kesti varmaan 85 minuuttia tai jotain, niin kyllä se jakso semmoisen 75 minuuttia kiinnostaa. Että 10 minuuttia meni ehkä siihen, että piti vähän niin kuin googlailla, että miltä se Ginger Lynn näytti aikoinaan ja mitäs kuvia sitä Linnea Quigleystä nyt olisi niin kuin tässä niin kuin katsomisen aikana. Mutta joo, siis kyllä mä taisin muutaman tähden sille antaa. Siis varmaan joku 2.5 tähteä tulee ykköselle ihan sen, niin näin kuin näistä, niin kuin, oli se nyt aika hauska, kun se oli niin huono. Mut sitten nämä jatko-osat, niin kakkososassa nyt sentään oli vielä niinku sama tiimi. Ja tää niinku tää Ginger Lynn ja Linnea Quigley. Mutta kolmosessa ne ei enää ollut. Ja täytyy sanoa nyt siis, että tässä on joku 3 viikkoa, kun mä oon kattonut näitä, että mulla ei mitään käsitystä, mikä niiden juoni oli niiden jälkimmäisten leffoja. Mutta ne niinku meni koko ajan alaspäin, ne ei jaksanut kiinnostaa, ei siis.
Ja siis täytyy sanoa, että yllättävän vähän tota, niinku, tämmöstä niinku, paljasta pintaakin oli. Että, siis... Mun mielestä, muistaakseni kans, kun mä oon kattonut noin kanssa, mä odotin, että tää on niinku, ihan niinku, semmonen niinku, tissifestivaali. Joo. Mutta ei kyllä oo. Niin. Ja siis niinku, mä odotin sitä ja se olisi niinku, olis kyllä piristänyt kummasti. Mutta olihan siinä vähän. Mutta ei siinä kyllä paljon. Että kyllä tää kansi niinku, pikkusen vie katsojaa kyllä niinku, niin, hakoteille. Mutta tota... Mutta suosittelisin, että ykkösen kannattaa ihan kuriositeettina katsoa. Ja sitten jos on niinku masokistisia taipumuksia, niin voi myös kakkosia ja kolmosen katsoa. Okay. Ja hieno pakettihan tää on. Se on tosi hieno ja se on, siis se on kauan sitten loppuun myyty. Kyllä. Sillain ihan oli kiinnostava juttu ja mä tykkäsin tästä haasteesta. Täytyy toivoa, että Ville heittää tänäänkin jotain haastetta pöytään, niin pääsee taas katselemaan laatuleffaa niin kuin kotonakin. Ehkä. Oh. No niin, seuraavaksi sitten me katsottiin The Lamp, ja tää on Vinegar Syndromen julkaisu, ja sitten tota, tää on vuodelta 87, tää on kauhuelokuva, jonka on ohjannut semmonen äijä kuin Tom Daly, ja tää on ilmeisesti sen viimeinen ja ainoa elokuva. Ensimmäinen viimeinen ja ainoa elokuva, kyllä. Joo, tää oli tota, tää on semmonen kauhuelokuva, mikä kertoo niin, The Lampista, eli että tässä on tämmönen taikalampu, joka kulkeutuu sitten kummallista kautta murtovarkauden jälkimainingissa kulkeutuu sitten tämmöiseen museoon ja sitten tota noin, niin joku sitä vähän hierasee ja sitten sieltä pääsee tämmöinen lampuhenki valloille. Ja jostain kumman syystä sinne jää kakaroita tuonne yöksi tuonne museoon ja sitten alkaa yksitellen päitä tippumaan. Joo, eli tuossa niinku leffaa katsellessa, kun katselin, niin sanoin teillekin, että, niinku, että montakohan tämmöistä leffaa on, että niinku, missä on joukko kutemaan tulleita ja bailaamaan tulleita nuoria, jotka menee semmoiseen suljettuun tilaan ja sitten siellä on murhaaja kautta joku outo voima, mikä alkaa harventaa näitä yksitelle. Aika vitun monta. Että, siis se on ihan täysin semmoinen niin kuin, aika kliseinen ja perinteinen slasher-elokuva loppujen lopuksi kyseessä, vaikka idea on niin kuin, omaperäinen, mutta loppujen lopuksi toteutus on ihan täysin semmoinen perinteinen slasher-elokuva. Vaikka toi helppo seurata, niin toi tehty tarpeettoman monimutkaiseksi. Just se toi, että tulee nämä jotkut ryöstäjät joku mummon talolle ja se mummo ei herää, vaikka ne ryöstäjät pitää ihan hirvetä mekkalaa siellä koko sitten ajan. Sitten siihen tulee... Niin kuin, kestää tosi kauan, että mennään itse asiaan tässä. Että... Joo. Mutta se alkaa lupavasti. Se alkuun täytyy... sitten se väsähtää. Niin kun 40 minuuttia oli aika hidasta. Joo, siis, niin kun, siis sanotaan näin, että ensimmäinen näytös ja kakku oli hyvä ja viimeinen näytös oli hyvä, mutta se keskivaihe siinä välissä... Niin se oli... tunti vittu siinä ei tapahtunut. Joo, ei tapahtunut mitään. Se on vaan museolla lässyttämistä ja tutkimista justiinsa. Ja, mikä itsellä meinasi väliä vähän puuduttaa se justiinsa, että... kun katsotaan, että Enemy Mine oli hyvin hahmovetoinen elokuva, niin tuossa Lämpissä oli vähän sitten semmoinen, että ketä me seurataan? Just näin. Ei yksikään hahmo ei kiinnosta. Joo, siis niin kuin vaikka äsken tuossa puhuttiin, että Enemy Mine on sillain alkaa vähän hissukseen. Siinä kestää tosi kauan, että päästään siihen niin kuin itse niin kuin loppurähinnä tai jotain tällainen, mutta siinä se ei haittaa, koska se on mielenkiintoista se joo, seurata, sitten... mitä se tapahtuu, mutta tässä ei ole niin kuin kauheasti mielenkiintoista. Niin, alkaa mässäilyllä, joka on sinänsä niin kuin kivaa, että tuetaan murtovarkaat sinne, ja tappaa tämän mummeliini ja tollaista, ja sitten sitä kautta just tulee tämä murhajuttu, niin poliisien kautta sitten menee tämä mummon lamppu joutuu museoon, niin sitten aletaan tutustumaan hahmoihin, okei, aina meillä on sitten niinku miljoona eri opiskelijahahmoa, museohahmoa ja tollaista, niin me ei oikein kunnolla tutustuta yhteenkään hahmoon, pompitaan hahmosta toiseen ja tutkimuksesta ja lässytyksestä toiseen, ja sitten on just se nämä kaikki sitten tapoton vaan, että kuvataan seinää, sinne roiskuu verta ja tuollaista. Joo, se oli tosi laiska. Niin, tosi siinä alkaa menettää vähän toivo just siinä ja alkaa muistuttaa tylsää peruslässeriä, että eikö me tehdä tällä lampuhenki jutulla mitään, mutta hei, viimeisessä näytöksessä sitten just siinä viime tipassa tuleekin sitten. Joo. Yhtäkkiä sinne tulee zombie. Se elokuva muistaa, että mikä se piti olla. Itse asiassa se koko genre vähän niin kuin muuttuu, vähän niin kuin monsterileffa siinä lopussa. Joo, se muistaa, hei niin on, me ei ollut slasheri, me ollaan fantasia mörkölle.
Se ei ole kauhean huonosti tehty, siis se gin monsteri, mikä siinä menee. Että se on semmoinen niin ison kokoinen semmoinen nukke. Hieman ehkä kumisen näköinen, mutta siis silti mä arvostan sitä efforttia, mikä siinä pystyy. Hieno savukone, rikotaan ovi, se on siellä savukoneen kanssa ja oven toisella puolella valoheittimet, niin kyllähän se näyttää hyvältä. Siis se on siistiä, että niin oli iso praktikaaliteho, että vaikka se oli tönkkö, kun huvipuisto laite, tuli Tämiän the T-Rex, oli vähän mieleen siitä. Mutta se, että sitä kuvataan kuitenkin enimmäkseen alakulmista ja yhteisessä kuissa se on enimmäkseen over the shoulder kuissa, niin se on siinä, että tällä tehostella ei ole periaatteessa mitään syytä olla noin valtava. Tämä voisi olla oikeasti jätkä puvussa, että se olisi paljon eloisampi. Että sillä ei ollut oikeasti periaatteessa lopputuloksen, kun katsoo, niin mitään perustella, miksi se on niin jäätävä iso se tehoste. Mutta todellakin, että siistiä, että tämmöisen effortin oli laittanut, mutta hitto, kun se olisi vähän eloa, ja mitä tuossa Matin kanssa kyllä puhe, että jos se iho olisi laitettu jotain eloa, jotakin limaa. Limaa. Niin, joo. Koska se oli kumia, niin, että hyvin kuivan näköistä niin, kumia. Niin, siis kuiva, joo. Ei heijastanut mitään. Mutta todellakin niin viimeiseen varttiin niin käytännössä kaikki se leffan hyvyys niin supistettu. Siellä niin, on sellainen pari kivaa miettiä, vaikka että tämä kesti sen 90 minuuttia, niin se niin kuin, sulla on hyvää tavaraa sen 20 minuuttia. Ja siellä se pari kivaa tappoa ja se Jeanin se designi oli kivaa. Mä tykkäsin siitä, missä sellaisen Iron Maiden maski puristi sen jätkän pään ja päräytti. Se oli ehkä paras kohta. Se oli niin kuin, että hei! Ja sitten mä tykkäsin sitä zombia kohtauksesta, kun se vaan heräsi se zomppari. Niin. Kun se söi, sen kaulan ja sitten pieräsi. Mutta ehkä mun mielestä, mun ehkä suosikkikohtaus oli ihan viimeinen kuva siinä. Se oli niin tyhmä, kaikki se typeryys. Kato, kun se tuli se Gini, niin kuului semmoinen trin niin ääni. Niin. Nyt tulee spoileri, että nyt pistäkää näin vähäksi aikaa, mutta niin kuuluu semmoinen ling ääni, ja sitten se luulee sen muija, kun se on poliisiautosta. Ei vittu, onko se vielä elossa tälläin, mutta siinä meille kamera kääntyykin siellä niin Pepsi-rekka, ja sitten se joku äijä nostelee Pepsi-korea. Sanotaan, että tämä oli just niin kuin ollaan puhuttu, niin hyvä. Hyvä leffa, ihan siis tällainen keskikohtaisen vei kyllä makua pois, mutta sanotaan, että jos olisi ollut Cinemadromessa, tämä olisi ollut vaikka tokafilmi, sillä että olisi vähän juhlahengessä siinä ja mukana, niin tämä olisi varmaan ollut niin kuin 3,5 tähteä, mutta nyt mä annan ehkä kaksi tähteä. Kaksi ja puoli, vähän siinä Mä voisin antaa 2 tähteä tälle kanssa. Harmi kyllä, että niinku se loppu sen verran nosti sitä fiilistä, että niinku alkoi vituttamaan, että miksi vitussa se 70 minuuttia sitten oli ihan täyttä niinku jaarin, plaarin. Siinä ei ollut oikeastaan mitään. Että se alku ja loppu, mutta etenkin se loppu, se 15 minsaa oli oikeasti tosi pätevää, joten multa tulee se 2 tähteä. Joo, siis mullakin tulee se 2 tähteä, että mä, kun tässä ei ole tarpeeksi uusita katseluarvoja, mä veikkaan, että tämä Vinegar-syndrome just, että YouTube-profiilissakin varmaan näkyy just alusta ja lopusta tarpeeksi just pätkiä, että katsoo alkumättö ja loppumättö, mutta se justiinsa, että tämä hahmot kautta toinen näytös, niin ei kyllä kutsu sinänsä niinku ainakaan hirveän pian uudestaan luokseen. Hei, siis mä annan ehkä 2,5 tähteä, koska siinä oli kuitenkin ihan vänkiä efektejä, ja sillä oli kuitenkin meininkiä, ja siis sillä on selvästi, että tämä ei ollut niinku huonosti tehty elokuva kuitenkaan. Ja ehkä siis mulla on vähän niinku ehkä alempi standardi kuin teillä, koska mä oon kattonut alempi, onko se niinku Aleksanteri Jaakkola standardi, eikö? Mutta siis niin kuin, mun täytyy sanoa, että tämä oli varmaan, kun mä sain 3 filmiä subscriber-paketissa Vinegar Syndrome, että tämä oli varmaan niistä paras kyllä. Että nyt mä oon nämä kaikki kattonut kyllä. Että niin kuin, siis, että niin kuin, siis tämä sentään on kuitenkin niin kuin elokuva, ja se on ihan elokuvamaisesti tehty elokuva, ja se rullaa kuitenkin kuten elokuva, ja siinä on niin kuin selkeästi niin kuin loppuhuipennus, niin tämä on jo niin kuin mun mielestä jo hieno, mutta ei suinkaan niin kuin siis semmoinen teksä, että nyt ihan heti tekisi mieli katsoa, joten 2 tähteä sitten meikäläiseltä sitten. Mutta semmoitteet oli tänään nämä laatufilmikerhon antimet. Hei, pistä kommenttia, jos tuli jotain kysymystä näistä filmeistä ja kommentoi kyllä toki siihen alle, jos itse olet nähnyt näitä vilimejä tai sulla on niistä jotain sanottavaa, niin mehän vastataan siitä kyllä. Ja hei, pistä tykkää, jos tykkäsit ja tosiaan tilaa kanava, jos ei se ole vielä tilattu. Ja hei, sitten seuraava kerralla katsotaan taas jotain hienoa. Kyllä. Sulla on jotakin läksyjä. Kyllä, minä annan teille kotiläksyt, mutta minä annan sen jäsenvideossa.
No niin. Ah. Tilatkaa.